Jani Rita Nordfors kanavalla tässä reenien jälkeen vieraana. Miten se reeni maistui, miten kulki? Ihan hyvät treenit oli, että tänään vähän tämmöinen palauttavampi harjoitus. Meillä oli eilen hyvä peli, voitettiin peli ja tänään sitten palauduttiin, että nyt ollaan huomenna taas valmiin treenaamaan. Okei, mennään sitten vähän tuohon harjoitteluun tai nesteytykseen ja tällaiseen palautumiseen. Nordforshan teki teille tuossa kesällä treenikaudella ja harjoituspelien aikana henkilökohtaisen nesteytysohjelman. Kerro vähän siitä kuviosta, miltä se susta tuntui ja mitä siinä oikein tehtiin. No joo, meillä on kaikille annettu ohjeet, että mitä tuotteita pitäisi käyttää. Sitten meillä on tuolla huoltajat huolehtii, että aina on tuotteita tarjolla. Jokin pelaaja tekee omat päätöksensä, että käyttääkö niitä vai ei. Itse on tullut siihen tulokseen, että käytän. Mä kokeilin niitä ja havaitsin ne hyväksi. Että mä rakennan mun kivialan siihen kumminkin suomalaiseen perusruokaan, mutta sitten me kumminkin treenataan niin kovaa ja hikeä valuu sen verran, että tarvii sitä ekstraa ja sitten mä hain sitä ekstraa, että mä käytän speed and skillia, extremeä silloin kun on oikein hikoiltu palautuksia ja sitä strength-juomaa. Muistatko yhtään paljon meni nestettä tai mikä sun nesteen kulutus oli silloin peleissä ja paljon tippui painopeleissä? Se taisi olla semmoista 5 kilon luokkaa, että se on kumminkin tosi huima määrä ja siinä saa kyllä juoda tosi paljon. Että siinä just kun on tommosia kuumia halleja ja pääsee paljon pelaamaan, niin silloin just se extreme tulee kyseeseen, että silloin me käytän sitä ja se auttaa siihen nesteytykseen. Oletko huomannut mitään eroja aikaisempiin kausiin, kun ei ole ollut esimerkiksi tätä extremeä käytössä, että jaksaa paremmin tai ei kramppaa jalat tai muuta vastaavaa? No se on aika vaikea sitten kumminkin vertailla, kun nyt esimerkiksi viime kesän me harjoiteltiin vähän eri tavalla. Harri Hakkarainen tuli tuohon vetämään meille kesätreenejä. Kumminkin se pohja, sitä aletaan rakentaa sieltä ennen vappua jo, aletaan kesätreenaa yhdessä ja tehdään paljon töitä. Että se on sitten kaikki tuommoiset hienosäädöt sun muut, niin on vaikea sanoa, että minkäkin verran sitten vaikuttaa, mutta nyt on löytynyt hyvä paketti ja tehty kesällä töitä, niin on ihan hyvin luistin kulkenut. Luisti on kulkenut ja ainakin tuossa syyskaudella olin huomaavinani, että vähän minuutitkin nousi. Keskimääräinen peliaikaottelusta taitaa näyttää vähän yli 15, mutta syksyllä pelasit kyllä 20kin, ja mikä oli enemmän kuin viime kaudella. Joo, se tietenkin aina riippuu loukkaantumistilanteesta, mikä on joukkueessa loukkaantumistilanne. Että mä aloitin kauden kolmoskentässä ja sitten meillä tuli vähän loukkaantumisia, pääsee enemmän pelaamaan. Ja toivottavasti nyt saadaan taas nippu kasaan, että on hyvä sitten mennä kevättä kohti. Tehoja tulee, minkälaisia tavoitteita mestaruus on selkeä, mutta entäs onko itsellä mitään? Kyllä se on semmoinen tasainen suorittaminen illasta toiseen ja just yrittää pitää itsensä mahdollisimman hyvässä kunnossa ja saada kaikensa irti joka ilta. Että semmoinen tasaisuus on ehkä se avainsana, mihin pyrin. Mennään vielä vähän takaisin tähän Nordforsin tuotteisiin. Miten sä näet, voisiko näistä olla ihan omia tuntemuksia, voisiko olla kuntoilijoille, harrastelijoille, hyötyä meidän tuotteista, esimerkiksi joku strength tai speed and skill? Totta kai niitä kannattaa kokeilla, jos haluaa panostaa lajiin ja kehittyä, niin kannattaa kokeilla, miltä siitä sitä tuntuu. Ja kuukauden koittaa treenaa, katsoo vähän miltä se tuntuu ja sitten tekee päätökset sen jälkeen, että kannattaako jatkaa vai. Itse koitettiin näitä ja syksyllä koitettiin, niin on ollut hyvä fiilis pelata ja on jatkanut siitä. Ainakin voimaharjoittelussa niin proteiinin tarve ja saanti on ihan niin kuin välttämätön ja tuommoista 95 kilosta, katsotaan sun mitat vielä tuosta luntataan, 185 ja 96 kiloa, että se nyt ei tule ihan ilman justiin sitä proteiinin saantia, eikä tietenkään ilman treeniäkään. Joo, totta kai. Muuten alkaa kone piiputtaa, jos ei siihen kiinnitä huomiota tuohon palautumiseen ja just ravintoon ja noihin lisäravinteisiin. Että ne pitää tosiaan olla kohdallaan ja niitä pitää kokeilla, mikä on hyväksi ja auttaa siihen omaan jaksamiseen. Muuten sitä kauden